Ennen kuin rupeatte puuhaamaan millään työkalulla pyörän kanssa, niin tietäkää mitä te teette siihen työkalulle ja mitä se tekee. Joo. Koska heti kun sinne työntää ja tätä väärästä paikasta, niin se voi tehdä jotain jänniä asioita. Ei se sitä hajota ja oikea työkalulla ei saa hajotettua polkupyörää kyllä, mutta pitää tietää mitä se kyseinen työkalu ja mihin se menee ja mitä se tekee silloin. Kyllä. Et se kannattaa niinku tiedostaa. Et kaikki, jos ei koske pikasäätimiin ja muihin, niinku kaikki sen ulkopuolelta työkalujen kanssa, niin et kannattaa. Et jos ette tiedä kunnolla mitä se tekee, niin katsokaa YouTubesta. Jep. Jos ei sekään jeesaa, niin sit joku muu auttaa varmasti. Mä koskin esimerkiksi tuon etuvaihteen pantaan kerran. Joo. Ja no se, siitä kävi vähän huonosti. No on noin, siis toi on, kun mä tuun itse sinkulamaailmasta ja sit sen jälkeen helppo lasku tonne niin 1X-osastolle, niin toinen modernit etuvaihtajat mulle niin trimmeineen päivineen, niin ne on mulle vähän vielä semmoista niin pimeätä aluetta, että mä en ihan tiedä mitä mistäkin tapahtuu, jos sitä haluaa säätää. Mä oon useampia tutoriaaleja, hyviä ja huonoja kattonut, ja mä oon vähän edelleen silleen, että en mä jotenkin, jos se vaan pelaa, niin en mä sinne niinku koske. Joo. Mä tein niinku sillä tavalla, että mähän en tajunnut, että täällä oli jotain vaijerin jännitystä päällä. Sitten mä koskin siihen vähän se slap. Ja slap saman tien pohjaa. Ja sitten kun mä lähdin niinku yritin koittaa saada sitä takas johon siihen, mitä siellä oli, niin siellä oli niin kova se vaijeripaine, ettenhän mä saanut niinku mitään sille tehtyä. Joo. Tälle kannattaa niinku alussa, niinku just vaikka tämän vaihtojen kanssa, kun rupeaa puuhaa, niin varuiksi vaikka pari rättiä. Hanskoja kannattaa käyttää, niin eikä lähmää kaikkea sitten ja omia käsiään. Mulla ei nyt tietysti ole, koska mä en himas tykkää tehdä mitään. Niin kannattaa vetää niin nollille ja kevyille jännityksille kuin mahdollista. Eli täällä on nyt sitten pieni. On täällä tämän askartelun kanssa. Ja me ei löydetty Antilta pikaliittimiä ketjusta, niin me joudutaan nyt sitten lisäämään ne tonne. Koska ei ole kiitos ketjujen jumalien, niin niitä hemmetin, tai on niitä olemassa, mutta niitä ei tarvitse käyttää enää niitä niittejä. Pikkutappeja, lisätappeja. Joo. Niin me otetaan täällä vaan ketju poikki, koska sit me muuten me ei saada oikein ilman, että me irrotetaan rissoja, niin me ei saada noin. Me ei saada vaihtajaa vaihdettua. Sitten tässä kannattaa katsoa se, että ei tule silmille tää ketju. Näin se tukka, kun se on nyt jotenkin hankala tolleen. Ja sitten kuljetetaan täältä pois. Ja tätä vartenhan kandee olla tommonen kulho. Tässä on mulla kaikkea kamaa. Haitais täältä tommonen lasi. No tätä on lasi kulki itse asiassa täällä. Ei mistään muusta syystä kuin siitä syystä, kun on sen verran Antti jättänyt ketjuvuotoa tekemättä, niin me voidaan tappaa se täällä teflonilla. Kyllä. Nää on nyt niitä niinku ne behind the scenes, niitä niinku tää törkkikohtaisia, ne rumia asioita, mitä tapahtuu. Niin. Sen saa sit puhtaana tuolta. Ja. Noin. Sitten. Tämä ei onneksi tarvita. Toivottavasti. Sitten
Sitten täältä vaan otetaan tää läpitte täältä. Noin. Jos on ihan väärin muista, niin vaihtaja on vitosella. Ja vitosella auki. Tolleen. Me voidaan ihailla tätä. Näin tämän periaatteesta pitäisi toimia kyllä, kun sen pitäisi tehdä niin tälleen. Käsin käplätessä pitäisi olla mitään vikaa. Joo. Mikä näissä, niin kuin, että kun me tuossa aikaisemmin juteltiin, niin sä kanssa mietit, että onkohan se pakosti siinä vaihtajassa sitten se vika, niin voisiko se olla sitten jossain. Siis se voi olla, että täällä ei jossain syystä tai toisesta liiku. Mm. Niinku vaijeri. Ja. Useimmiten se on niinku tää viimeinen pätkä. Ja. Tää vaihtajan päässä, että tän kun vaihtaa, niin sen saa niinku pelaamaan. Ja. Mutta tää vaikuttaa sen verran liukkaalta, että se ei oo kyllä tuolla se ongelma. Ja. Toisaalta kun mä katson, että missä ydinjätteessä tää mun takavaihtaja on, niin... Niin. Aika... Se voi olla, kun siis mulla yhdessä vaiheessa se oli maaston puolella kyllä tosin, niin niin kuin sanoin silloin, niin voi olla, että tämä lähtee tästä niin kuin elämään, kun sä vaan liotat tämän auki. Mm. Mulla meni niin vaihtoehto, niin tämä ei mutaa, että se ei, niin kuin, se ei suostunut niin kuin liikkua, kun sillä ei ollut tilaa liikkua. Niin. Se piti niin kuin huuhtaa sitä. Joo. Mutta laitetaan sulle nyt tämä uusi hieno. Kato, täällä olisi ollut tämmöinen vaihtoasiakin. Tarpeeksi pitkä. Niin kuin tässä on erilainen toi. Onhan se hieno. No on se hieno. Ja tekee vaikka mitä juttuja. Musta toi näyttää ihan eri... Se on niinku eri vuosimalli varmaan. Tää on... Joo, tää on... No tää on tää 8-tonninen Ultegra muistaakseni. Joo. Toi on varmaan... 6800. Niin, 6800. Joo. Joo. Mutta ei sit, tässä on niinku tärkeä vaihe tässä vaiheessa, että joskus kun oikein asentaa, niin ton saa väärille kierteelle tonne korvakkeeseen, niin ihan rauhassa vaan kannattaa katsoa se, että se asettuu. Pystyykö se laittaa vinoon? No, siis pystyy laittaa väärille kierteelle, kun oikealla asentaa. Joo. Mutta siinä niin vaiheessa... Tätä ei oikein pysty. Se säädetään sitten niinku muu myöhemmin. Ja niin kauan kun se menee niinku ilman väkivaltaa ja niinku hikee tonne niinku kierteille, eli ihan tälleen niinku mutteri menee pulttiin, niin kaikki on silloin ihan fine and dandy. Ja. Eli se menee silloin oikeille kierteille, niin sitä ei saa niinku tuhottua. Ja sitten tuon korvakkeetkin näyttää tuossa kyllä silleen, että jos se vaikka se hajoakin, niin tuohon nyt löytyy tarvikekorvake kyllä. Ettei tarvi soittaa Eduardo Biankille ja kysyä, että onko korvakkeita. Se on muuten hyvä uutinen. Tälleen FSA Gossamerin osien kanssa elävänä ihmisenä, niin sitä pelkää tänä päivänä joka ikistä varaosakeikkaa, koska kyllä. Kato, kyllä me nyt niin tehdään, että uskallanko mä vaihtaa tätä. Mä otan uuden. Tää tulee tästä eri paikassa tässä tää. Aivan. Niin se saisi olla lyhempi, koska liikaa on liikaa. Joo. No, meni jo. Ei se sinne paha. Joo. Täällä on taas hilppeetkin. Kyllä. Ei ollut vaikka mitään. Joo, täällä on pätkä letkuu ja sitten on hetkinen, onko tämä on pidempi tämmönen, että tämän saa tonne. Ei kun hetkinen. Tälleenpäin. Joo. Niin tossa on vaan saatto, jos haluaa sitä käyttää, jos on jostain syystä tarvetta niin kuin ton tilalle. Joo.
en tiedä missä tilanteessa se on sitten. Tää on tämmönen kaapelipenetraatiosysteemi tässä nyt sitten vaan. Joo. Tehdään tolleen, että mä helpotan tätä meidän duunia ja otan tosta poikki. Musta tuntuu, että koko tää niinku vaijeri asia, tää on semmoista salatiedettä, että sulla pitää olla joku... Sun on pitänyt myydä sielu jollekin pyöräjumalille jossain vaiheessa. Joo, no nää on vähän tää, että tässä pitää olla... niinku oikeanlainen... ei saa olla niinku liikaa taivutusta ja ei saa olla liian vähän. Joo. Että nyt on vähän nyt, että tilaston ilman tota, että tota, minkälaiseen kulmaan se asettuu. No, nyt meillä on tuot letkuu tossa, niin me voidaan ihan rauhassa lyöntää sitä jonkun verran. Kun nämä uudet, ne ei tarvi niin pitkää siivua tossa, että se on niinku asettuu suoremmin tohon. Aika jännä sinänsä, että ne myy sitä tolleen, tai niinku, että sitä on niinku valmiiksi tolleen pitkä pätkä, mutta toisaalta tää hangarihan voi olla sitten niinku missä niin, kun se on vähän just, että se on varmaan ajateltu se, että se voi olla niinku tuonnempan tai tässä se on aika lyhyellä, niin... Joo. Niin, katsotaan, saaks mut on auki. Sit kun poikkasee tät kuorta, niin kande... yrittää saada toi, no nyt se aukesi hyvin. Tuo pää menee yleensä vähän lyttyyn, niin sitten avaa sen sitten jollakin piikillä. Tää on nyt vähän reilu, mutta meni se silläkin. Ja. Joku tommonen terotettu vanha pinna on esimerkiksi tosi hyvä tuote siihen. No. Sitten kun tää työntää tänne, niin mä aina vähän pyöritän se, sit on, mihin suuntaan tää on tää vaijeri tehty, niin se ei lähde sit rispaantuu. Ja. Sitä käy vähän, mitä se voi. Nää on nyt näitä asioita, mitä pitää tietää tai mennä ja tiedä ja kokeile. Mm. Mitä kukaan ei kerro, olisiko se sit hyvä tossa. Tähän ei nyt ihan hirveesti liiku niin kuin tässä suunnassa. Tää voi olla ihan hyvä. Oliks niin, että tää on nelonen. Sitten on tää hankala puoli, kun tää ottaa vähän eri suunnassa tää mihin tää vaijeri tulee nyt kiinni. Tää on varmaan semmonen venäämä. Joo. Toi. Joo, sit tulee tää, mitä moni varmaan pitää niinku vähän haasteellisena. On sit nää niinku rajoittimien säädöt. Mä tarkistan, että mulla on oikee. Osassa se on ristipää, ruuvari ja uusimmissa se on tää... Hetkinen. 2 mm kuusiokoloalaa. Voisi olla 3, mut kuitenkin ne on tuolla. Sillä säädetään tää vaihtajan niinku asento siten, että se ei mene tän pienimmän rattaan ulkopuolelle. Ja isoimman rattaan toiselle puolelle, että se ei puto tonne väliin eikä tonne väliin. Ja tää on semmonen asia, että et, jos ette tiedä mitä ootte tekemässä, niin älkää menkö ite rämpläämään, että siinä voi käydä niinku kurjasti. Et jos se putoo varsinkin tänne, niin vie sitten mahdollisesti pinnat ja vaihtajan ja korvakkeen mukanaan. Ja. Et nyt kommenttiraita täyttyy kaikesta hyvistä neuvoista varmasti. Ja dorkdiskin käytöstä ja kaikesta muusta. Mutta tässä nyt kun katsoo, niin siis idea koko tämän vaihtajan niin kuin toimivuuden kannalta on se, että nämä rissapyörät ja nämä rattaat niin kuin osuu kohdilleen kussakin niin kuin kun vaihtaa vaihdetta. Ja sitten se liikkuu tietysti haluamallaan tavalla tänne. Niin tämä on ensiasennuksena, tämä ei ihan asetu mun mielestä kohdilleen, että se on vähän tuolla niinku välissä. Se on helpouksen työntää tohon ja sitten katsoo, että onko ne linjassa. Ja tää on nyt se, mitä mä en ikinä muista, että kumpi menee kumpaan.
Toi ei tee mitään, mutta aina vähän kokeilla. Pääseekö se liikkuu, onko mun vaijeri liian tiukalla? Sekin voi olla osana, että Olispa parempi sen pitäisi niinku ihan silmin nähdä liikkua, kun sitä säätää. Osaatko sä sanoa, että miksi se on niin vaikeaa? Tai miksi se on tehty niin vaikeaksi? En osaa sanoa. Musta tuntuu, että se on sellainen asia, että ihminen kulkee kuussa, mutta takavaihteen. Joo, no tää on vähän se, että ihminen on käynyt kuussa, mutta vetoketju jää silti se kangas väliin. Niin. Sä keskitytti aivan vähän niin asioihin. Onkohan mulla käynyt nyt niin, että mä vedin tän vaijerin liian kireelle tässä heti kättelyssä. Tää ei niinku suostu menee. Otetaan se löysä. Tän olisi tietysti voinut tehdä sille heti ensimmäisenä. Ja. Hyvä. Eli säädetään. Nämä on rajoitin ruuveja. Ja ne rajoittaa tämän vaihtajan kulkemista sitten. No nyt mä teen ihan vääristä paikoista. No. Oho, sepäs liikkuu. Joo. Sitten voi kokeilla täältä yläpäästä. Se menee niinku... Meneekö se yli? Ihan niin kuin se vähän yli. Se ei paljon vielä haittaa. No, olisiko se kuitenkin sit tossa? Mä veikkaan, että tää on aika hyvä. No tätä voi säätää sit tossa. Tossa. Pyöritellessä. Niin, kun se on valmista sitten. Ja otetaan toi tuolta. No, se on riittävän lähelle, että päästään säätämään. Sitten tää putsattu ketju. Onko sulla ton ketjun se, että sä saat pidettyä se kiireen näistä pikaliikkua varten, niin onko sulla siihen jotain kikkaa? Siihen voi pinnasta taitella semmoisen hevosen kengän, jos haluaa, että se pysyy yhdessä. Sitten jos on ne ketjupihdit, jotka mullakin itse asiassa pitäisi olla, millä ne saa puristettua kasaan. Hei. Nyt on tämmöset. Suosittelen ostamaan. Nää on näitä monenlaisia. Periaate on kaikissa sama. Tällä joko puristetaan nämä pikaliittimet ketju yhteen tälleen, tai sitten kun valittaa tuolta kolmesta päästä omansa, niin se niin kuin, joko niin kuin puristaa se auki tai sitten niin kuin vetää kiinni. Ja voi tökätä sinne vaikka väliin. Mutta joskus mä teen vaan silleen, että mä laitan sen ihan vapaana tonne roikkuun ja vedän ketjun kiinni ja sitten mä nostan sen vasta rattaalle. Joo. Katsotaan miten tässä käy. Jos nyt aloitetaan tää kiintavaihe, eli ettei nyt ihan hirveesti ole kaikkea ryönää kaikkialla, niin jos vähän putsataan tätä ketjuun täältä nostessa. Mä haluan sanoa tekosyynä, että se on Rexin Black Diamond ja siksi se on niin mustaa se ketjureuna. Ei tarvitse pitää paikkaansa. No siis siinä mielessä kyllä kauhean hyvä, koska tää lähtee aika iisistä, että tämmöstä niinku purkkaa. Joo. Tää lähtee niinku, sehän se idea siinä Black Diamondissa taitaa olla, että se on niinku vahamaista, että se
vetää vaan räteitä ryönän puhtaaksi. Mm. Kyllä tämä aika kuivalta tuntuu edelleen, että uusinta käsittely joutuu tekemään tai lisää öljyä. Ja. Mä en ole niihin vahoihin oikein koskaan päässyt kiinni, mä en sano niitä oikein toimimaan. Tää on tämmönen kommenttiraita täyttynyt taas siitä. Mä en puutu siihen keskusteluun millään lailla. Mm. Ne, jotka tykkää vahaa, harrastaa vahaamista, niin ne harrastaa vahaamista. Ne puhuu sen puolesta kovasti. Ja, mm. ja seuraavaksi jos joku kysyy, että mikä on paras ketjuöljy, niin paras ketjuöljy on se ketjuöljy. Mitä sulla on kotona? Mikä löytyy käden ulottuvilta. Mm. Ja se tosiaan nyt on ketju paikallaan. Ja sit alkaa se säätöpuuha. Joo, vaan? Joo. Tää nyt ei ihan... Tuleeko tässä rajoitin vastaan? Ilmeisesti. Se ei suostu Ei. Joo, sittenkin toi toinen. Mä ikinä opin näin. Tein mä näet kuinka paljon vaan, niin mä ikinä opin kumpi menee kumpaan. Otetaan se tonne alas, katsotaan, että se asettuu siellä. Siinä on se hauska puoli, että teoriassa voi olla kokissa vaikka kuin hyvin. No sitten ne ei kuitenkaan enää ole sen jälkeen. Se ottaa siitä pois. Se on aina joku teoria ja käytännön. Joo, niin kuin nyt jostain syystä toi ei suostu. Mutta mun mielestä tää on sen verran löysä, että toi rajoitin ei pudota sitä. Niin kuin sinne minun hautaan se putoaa. Otetaan vielä vähän. Äkseen mun katsotaan, onko se mukaan vieläkin. Sitten on tää pikasäätö, jota mun säättää. Näyttäisikö toi? Hyvä. Itse asiassa tässä on se seuraava, mitä kannattaa, jos haluat kuvaa. Tässä on toi B-ruuvin säätö. Joo. Ja se on niinku tuolla. Se säätää ton isoimman rattaan, tai käytännössä kaikkien näiden rattaiden, mutta se säädetään tuolta isoimmasta rattaasta. Tätä väliä tähän ensimmäiseen rissapyörään. Siihen nyt on niinku monenlaisia mittoja olemassa. Mä käytän samaa mitä SRAM käyttää, eli 6 milliä tän rissan piikistä, tän rissan piikkiin. Sen ajatus on se, että tää ketju syöttää tarpeeksi läheltä tätä näitä rattaita täältä rissasta tänne tän ketjuun, että se niin kun, siinä on mahdollisimman paljon pinta-alaa, että se pääsee niin kun tuo ketju väkisin vaihtamaan. Se on se mekaaninen ajatus, että se vaihtaa täällä pakalla. Että jos se on niin kuin liian suorassa tälleen, niin se on aika paljon laiskempi vaihtamaan niin kuin esimerkiksi mun GRX, kun siinä on vähän rajoilla tai rajojen yli on nyt itse asiassa häkin pituus. Ja
toi niinku ratastus, että se on tuolla keskivaiheella pakkaa. Se on vähän laiska vaihtamaan, kun se on liian pystyssä toi vaihtaja suhteessa siihen rattaaseen. Et mitä lähempään se on niinku tätä, tää rissapyörä, tai mitä lähempänä, mitä sopivammalla esäetäisyydellä, niin sen parempi se on, että jos se on liikaa, se ei vaihda. Jos sitä on liian vähän niin kuin nyt, niin noi rissan hampaat ja rattaiden hampaat ottaa niin kuin yhteen. Ja se ei suostu sitten oikein vaihtaa kunnolla. Se on sitten tämä kolmas ruuvi täällä. Ja jälleen kerran, jos ette tiedä mitä olet tekemässä, niin älkää menkö säätämään. Niin tässä tapauksessa otetaan vähän väljää tänne. Tuon verran vaikkapa. Onko tämä sellainen, älä kokeile tätä kotona, paitsi Pauluksen kotona. No joo. No pitää vaan tietää, mitä tekee. Toi niinku, ei se, tää ei ole raketti tiedä. Tää on niinku silleen mekaniikkaa, että pitää vaan tajua, että mitä vaihtaja tekee. Kyllä. Että vaijeri vetää sen väkisin tänne ylös. Ja, tai sitten jos sitä antaa tyhjää, niin se pudottaa, toi jousi vetää sen pois. Ja sitten näiden rissapyörien ajatus on se, että se mahdollisimman suoraan syöttää sen ketjun tuonne rattaalle. Eli tässä on, tämä oli nyt se B-ruuvi. Se on se B-ruuvi. Ja nämä on limitterit. Joo, ja nämä on semmosia, että nämä ei suurimman osan ajasta, 99% ajasta, noille ei pääse käymään mitään, jos ei tule väkivaltaa. Mm. Et jos on semmosia, että se on säädetty kyllä, se pudottaa yli tai jommasta kummasta päästä tai ei vaihda oikein, niin sitten vika on useimmiten korvakkeessa tai sitten korvakkeessa. Että se, niin kun se on vääntynyt johonkin suuntaan, että se painaa sen ketjun jonnekin väärään paikkaan. Kyllä. Et hyvin harvoin, hyvin harvoin, jos jotain niin kun vaihdejuttuja käy, niin B-ruuvi tai limitteriruuvi rajoiteruuveilla niin kun niille ei olisi käynyt mitään. Koska se on niin pitkä ruuvi. Siellä on niin paljon kierrettä, että ne ei edes millään niin kuin tärrällä pääse niin kuin oikeastaan kulkeutumaan mihinkään. Et joskus poikkeus vahvistaa säännön, mutta älkää lähtekö sitä ruuvaamaan niin kuin ensimmäisenä, jos jotakin käy, vaan tarkistakaa se, että onko korvake suorassa. Ja korvake on tässä, ja tällä pikasäätimellä voi varmaan sitten... Sillä pikasäätimellä voi säätää tätä vaijerin kireyttä sitten, ettei tarvitse aina vetää täältä. Ja. Että et sullakaan ei nyt ole täällä, se on sun ainoa pikasäädin, kun sulle ei tää pötikkää täällä käyvää tälle tuolla päässä, kun joskus on tuolla päässä kanssa. No on sun tossa toisessa. Joo. Mutta tossa on niinku pikasäädet, sitä voi vähän käyttää ja muistakaa vähän kerrallaan, naksu kerrallaan, että se on aika, jos on vaihteet säädetty niinku kerralla oikein. Sitten jos pitää vetää monta pyöräytystä, niin sit kandee melkein säätää manuaalisesti ihan tätä. Joo. Sitten siellä on niin paljon, että joskus on sitä, että vaihteet ei toimi sen takia, että tämä on ruuvattu niin kuin pois. Niin. Sitten roikkuu niin kuin sieltä. Aivan. Niin siinäkin on rajansa, tulee vastaan jossain vaiheessa. Joo, se ei ole. Se on ton mittainen se kierreosuus. Joo. Mutta mä vahvasti uskon, että toi on nyt niin kuin, tälleen niin kuin, tässä lattiatasolla niin kuin periaatteessa säädetty nyt oikein toi. Tehdäänkö vielä yksi semmoinen että se näkee sit koeajolla. Niin, tehdäänkö yksi semmoinen pieni aikuisviitettä, missä se vedät kerran isolta pieneltä ja pieneltä isolle vaihtaja toimii. Niin. Mä näen tätä. Laitetaan vähän jyrkkimusaa päälle. Ja... Niin. Se toimiihan se linkki. Kato. Heti ei lähtenyt. Check it down. Joo. Vähän se röpöttää tuohon, mutta... Mihin suuntaan se röpöttää? Tuonne suuntaan. Ajas sua kuulun pahoin. Mitä se on? Himanat piti vaihtaa tälle. Eka löysät pois. Niin.
tuntuu, että tää on aivan hyvä. No niin. Luultavasti koeelo tulee sormille, mutta mut se on nyt tässä olohuoneessa hyvä. Ihan mahtavaa. Siis siitä, sä et usko, mulla on varmaan viimeksi 2020 alussa ollut sillä tavalla, että vaihtaja reagoi joka ikinen kerta. Niin. Miltä se on ollut niinku... Ollut ikävä että pyörä tuntuu uudelta pyörältä. Kyllä. Ihan mahtavaa. Kiitos. Ei mitään hätää. Aivan hyvä. Tsemppiin kotiin. Thanks.